Eli tervetuloa tähän ilmastonmuutos ja paikalliset ratkaisut, mitä ilmasto-opas tarjoaa. Mä olen siis Mikael Hildén ja toimin tämän tilaisuuden puheenjohtajana. Ilmastoasiahan on niin iso asia, että yksi semmoinen keskeinen ongelma-alue voi olla se, että mistä nyt ylipäätään sen löytää tietoa ja nimenomaan relevanttia tietoa silloin, kun pitää tehdä jotain päätöksiä. Ja varsinkin silloin, kun haluaa tehdä jotakin, joka liittyy paikallisiin olosuhteisiin ja paikallisiin kysymyksiin. Ja tämä ongelma tai asia, johon piti hakea ratkaisut, niin muutama vuosi sitten Ilmatieteen laitos, Suomen ympäristökeskus ja Aalto-yliopisto yhdessä päättivät luoda ilmastoopas.fi-sivuston, jonka ideana oli nimenomaan se, että kootaan relevanttia tietoa yhteen paikkaan. Ja tämä on nyt ollut avattuna jonkun aikaa, ja ideana on nimenomaan nyt se, että ensinnäkin, että se kehittyy sellaiseksi sivustoksi, josta löytää tätä tietoa ylipäätänsä kattavasti, ei vain näiden perustavien laitosten tietotarjontaa, vaan myös kaikkien muidenkin niin, että siitä pikkuhiljaa kehittyy toivon mukaan tämmöinen kansallinen portaali, josta keskeiset ilmastoa koskevat tiedot löytyvät, riippumatta siitä, että puhutaanko sopeutumisesta vai hillinnästä. Ja tässä sopeutumisen ja hillinnän yhdistämisessä voi sanoa, että ilmasto-opas on itse asiassa jopa maailmanlaajuisesti aika ainutlaatuinen. Yleensä on kehitetty erillisiä sivustoja sopeutumiseen ja erillisiä hillintään, mutta tässä nyt on pyritty nimenomaan yhdistämään ja näkemään, miten, koska niillä selvästi on kytkentöjä, niin kuin tämän päivän esitykset varmaan tulevat osoittamaan. Eli me katamme nyt tässä keskeisiä alueita, lähdetään liikkeelle rakentamisesta, jossa tietysti kaiken perustana on itse ilmaston muuttuminen. Sitten jätteet, joilla on paitsi tietysti ilmastollisia kytkentöjä, niin on myös tärkeä näkökulma kaiken kaikkiaan resurssien hallinnan, luonnonvarojen riittävyyden näkökulmasta. Eli sekin osoittaa, että ilmastoasiat eivät ole pelkästään kysymys hiilidioksidista tai metaanipäästöistä, vaan yhtä lailla siihen liittyy monia muitakin asioita. Ja sitten viimeisessä jaksossa puhumme tulvista, joka tietysti on hyvin konkreettinen, ei vähintään parin viimeisen viikon aikana tapahtuneista kehityksistä, mutta tämä ei ollut meidän tilaama heidän Ilmatieteen laitoksen, vaan oli tapahtuma, joka vain osoittaa, että tämän tyyppistä, vaikka kuinka on kehitetty erilaista keinoa, niin jonkin tyyppistä varautumista on syytä harrastaa. Sen pidemmittä puhetta, niin mennään aiheeseen, eli tämä kavalkaadin aloittaa Kesti Jylhä Ilmatieteen laitokselta, joka tosiaan antaa meille sen perustan, josta kaikki nämä asiat lähtevät ja joihin sitten